Sitten laitetaan vähän dynamiitin päälle peittoa tohon noin, niin pysyy kivet hallinnassa ja ei räjähdä tonne rinteeseen asti ja lähde sieltä pyöryy. Noin peitellään tommosilla matoilla niin sanotusti. Noin teräsvaijereista tehty ja vanhoista kuorma-auton renkaista. Käytännössä. Tohon päälle ja sitten vähän posahtaa ilmaa kun painetaan nappulaa konsana. Poravaunulla porataan reijät, mitkä ne panostetaan ja siellä on lankaa mikä syttyy ja jysähtää sitten.